Moni juhla ja tapahtumatila esittelee itteensä pelkästään kuvien avulla. Tässä projektissa me huomattiin tosi nopeasti, että ne pelkät kuvat ei riitä sen tunteen luomiseen, eikä ne esittele oikein tarpeeksi hyvin sitäkään, että miltä siellä paikan päällä näyttää. Tässä videossa mä käyn läpi, miten me toteutettiin Bokvillan yritysesittelyvideo ja miksi tässä tapauksessa video oli huomattavasti parempi ratkaisu kuin pelkät kuvat. Bokvillan on Helsingin Arabianrannassa sijaitseva juhla- ja tapahtumatalo. Ennen tätä meidän videoprojektia he esitteli itseään omilla nettisivuillaan kuvien avulla sekä sometti epäsäännöllisen säännöllisesti. Se on tosi sellainen yleinen tilanne monilla juhlapaikoilla, että tälleen toimitaan ja eihän siinä ne kuvat näyttää usein tosi hyvälle. Mutta kun me lähdettiin tutustumaan tähän tilaan niiden kuvien kautta ja sen jälkeen mentiin paikan päälle, niin tosi nopeasti huomattiin yksi haaste. Niistä kuvista on tosi vaikea hahmottaa kokonaisuutta. Mistä pääsee minne, onko kaikki tilat käytössä, kuin isoja ne kaikki huoneet on ja ylipäätään, että millainen fiilis siellä tulee, kun niissä liikkuu niissä tiloissa. Varsinkin mittakaava on sellainen asia, mikä ei välity kovinkaan hyvin pelkistä kuvista. Mutta heti kun siellä tilassa näkyy ihmisiä liikkumassa, niin meidän aivot tajuaa alitajuisesti, että okei, se on ton kokoinen, sinne mahtuu ton verran ihmisiä. Ja se on oikeastaan sellainen asia, että sitä on tosi vaikea selittää mitenkään tekstillä tai pelkillä kuvilla. Tästä syystä me päädyttiin tekemään rauhallinen, tunnelmallinen, tiloja esittelevä video heidän nettisivuilleen. Ei mikään nopea someklippi, ei mainos, vaan video, joka toimii semmosena ensimmäisenä kosketuspintana, kun asiakas vasta pohtii, että voisiko tää juhlatila olla meitä varten. Me rakennettiin se video silloin asiakkaan näkökulmasta, että saaputaan juhlapaikalle, astutaan sisään, liikutaan siellä huoneesta toiseen, nähdään miten tilat liittyy toisiinsa ja lopuksi päädytään takapihalle tekemään päätös, että tää juhlatila on just meitä varten. Me päädyttiin videolla käyttämään pariskuntaa just sen takia, koska yleisesti ottaen tuollaista juhlatilaa vuokraa pariskunnat, niin on helpompi astua siihen videon sisään, kun pystyy näkemään itsensä siellä. Kuvauksissa me keskityttiin siihen, että se liike on rauhallista ja jatkuvaa. Me ei tehty mitään nopeita leikkauksia eikä mitään tempoa nostattavia efektejä, koska tarkoitus oli, että se asiakas kerkee näkemään sen videon aikana ne kaikki tilat, mitä siellä on käytössä, kun sen tilan vuokraa, pikkasen sitä varustustasoa siellä ja ylipäätään sitä niin kuin hahmotelmaa omassa päässään, että jos me järkätään meidän häät tuolla, niin tossa olisi hyvä olla ruokapöytä tai buffetpöytä tai mitä tahansa. Siinä videolla käytiin sen juhlapaikan juhlasali läpi, siitä mentiin kirjastohuoneeseen, käytiin keittiössä katsomassa varustelua, lopuksi siitä takapihalle, mikä on todella upea ja hieno osa tätä Bokvillan huvilaa. Tän tyyppisen videon suurin hyöty on se, että se vastaa semmosiin usein kysyttyihin kysymyksiin jo ennen kuin se asiakas ottaa yhteyttä. Se katsoja näkee omin silmin siltä videolta, että miltä tila näyttää, kuinka iso se on ja millainen tunnelma siellä on. Se auttaa ihmistä tekemään päätöksen, että onko tämä tila sopiva heille vai ei. Se on usein myös hyvä asia tilan omistajalle. Ne yhteydenotot on laadukkaampia, kun asiakas on saanut enemmän tietoa käyttöönsä ennen yhteydenottoa. Tässä projektissa videon arvo ei ollut siinä, että saadaan hieno video. Se oli siinä, että se video palvelee yhtä tiettyä käyttötarkoitusta varten. Eli auttaa ihmisiä hahmottaa tila paremmin ja tekemään päätöksen helpommin. Tämä on sellainen ajattelutapa, mitä me Kuvajäljessä sovelletaan jokaiseen videoprojektiin, mitä me tehdään. Me ei tehdä videota videon vuoksi, vaan me mietitään ensin, että mitä tehdään, kenelle ja miksi. Jos teillä on mielessä joku videoprojekti ja te mietitte, että miten se voisi palvella teidän tarpeita, niin laittakaa rohkeasti sähköpostia ja kertokaa vähän tästä teidän ideasta. Katsotaan sitten yhdessä, että voitaisiko me ratkaista teidän haasteita videolla samalla tavalla kuin tässä projektissa.